No joo, ja hetkinen, mitä sehän näyttää tähän? Se muuten oikeesti, koska siis eikö me nimenomaan trackata? Ei kun niin, me trackataan sitä, aivan. Addisonin confront, sulla on siis joku juttu. Pathfinder, more of your outposts need help, if you have time. Eladin's water purifier can't keep up with demand. They're requesting one of those Angaran ionic filters. There are engineers who work in the aqueducts here. I'll bet they have what we need. On it. One filter coming up. Tähän se vähän täskiltä. Se on nimenomaan täski, joten me ei välitä siitä. Ei missään nimessä välitetä siitä. Mutta tota, Mariko on täällä. Itse Mia Mariko. Niinku meillä on näissäkin alueissa tää outfit. Mä jotenkin muistin, että se on vaan niinku Nexuksessa. Mä en ole ihan varma tästä komposta kyllä. Mutta tota, mennään täällä nyt sitten. You're always a welcome sight, Pathfinder. Still no word from our search vessel. How goes your hunt for the missing satellites? Your people caught scavengers from Kadara Port stealing them. There was a fight. Your ship lost. I sent them out. And risked your life too. The scavengers, Angaran? Have our deserters preyed upon us again? Criminals were my people. Exiles. They ripped your satellites into scrap. I brought what's left. The initiative is supposed to explore, not steal and kill. Why would your people steal something that protects us all? Murder those who are only trying to help. These were a few bad people. There are thousands of good ones out there. How can we tell the difference? Maybe the others are right. What if you are no better than the Ket? These scavengers abandoned the initiative, just like your deserters left you. And we hate them, too. Keep what your people stole and go. I can't talk to you anymore. Jaa, mä ajattelin, että sä oot silleen joku mukava ja olit vähän silleen, että no mä riskeerasin te ja... Things went south of that Angaran astronomer rider. Found a silver lining, though. The scrap satellites are gonna come in extra handy. Not as handy as what we could have had, but I'll take it. Äsken tässä sitten ollut tavallaan, että jos siinä olisi valehellut, niin sit se olisi ottanut ne vastaan ja jotain. Niin, en tiedä mitä sit olisi sit hyötynyt. Mutta tota, joo. Mä ajattelin, että se oli tosiaan niinku mukava kaveri, mutta sit se muuttukin kusipääksi, kun sai kuulla, että se olikin meidän tyyppe. Mikä tää kyssäri itseasiassa on täällä? Niin, se oli nimenomaan nyt just tohon liitty. Joo. Periaatteessa me voitais ainakin nyt tsekata näitä kauppoja, jos täällä olisi jotain noita modeja ainakin. Niin tota, niitä voisi ainakin ostella. En tiedä, onko täällä kellään. Kai näitä materiaalejakin periaatteessa voisi ostella, mutta ainakin niin. Tuossa edellisessä kräftäyksessä ainakin oli ihan hyvin meillä kyllä tota matskuja. Hetkinen. Mikä armorit meillä on nyt päällä? Mä olisin miettiä, että eikö meillä siis oo tyyliin Angaran. Mitäköhän meillä on? Niin kun näin siis Commando Armor. Niin, Commando. Joo, Commando toi näitä, mitkä ei ollut sit loppujen lopuksi ehkä ihan niin kivan näköisiä, mitä mä ajattelin. Joo. Ja sit oot siinä Materials Merkantti. Joo, no täällähän nyt on sit modeja ja myös materiaaleja, mutta tota, myös modeja. Katotaas. Take recharge speed. No se nyt voisi periaatteessa olla meille ihan ok. Toi signifier system, shield regeneration, no miksei nyt yksi semmonenkin. Tälle kyllä hirveästi näitä niinku rareja. Tällä on vaan näitä ihan perus. Joo, tossa on toi double mod. Mä en muista kuinka paljon meillä noita on, mutta ehkä me tuon yhden ostaa. Yhden ostaa varmuuden vuoksi. Joo. Kun just tavallaan niinku en mä tiedä löytyykö niitä edes mistään kaupoista. Niinku noita ultra rareja, rare modeja. Mut kun niitä mä nyt ehkä niinku eniten haikailisin. Joo. Mä käyn tuolla... Niin tuolla oli toi yksi weapons merchantti. Siellä nyt vois käytä kyllä kans. Mä käyn kyllä tossa museossa myös, koska...
Mä jotenkin muistan, että siihen liittyen olisi ollut jotain lisää juttuja. Et kyllähän me ollaan siis niinku tosi hyviä asioita palautettu, mutta tota... Joo, täällä oli tätä Lore-settiä. Nää on kyllä ihan siististi täällä esillä. Good to see you again. Joo. This is quite a place. It feels like home to me. Sometimes I think I should move in here. But it's got a long way to go. Someday we'll fill it with relics of the past, each one telling a story. And my people will come here to learn. And to remember. You'll get there. With enough hard work, yes. Joo. I should get moving. Come back. Ei tänne nyt sit vissiin niinku ollu muuta. Et joo, tää on niinku... Exaltation tool ja... Hei, Tempesti! Se on meidän alus. Joo. Ehkä mä vaan sit muistan niitä, koska sit niin. Kun me nyt aika lailla kerralla sit vaan käytiin dumppaan ne 3-4, mitä meillä oli kertynyt ne. No, meikäläisen raiderihän nyt tosiaan ensimmäisen läpipelulla oli niin kuin aikamoinen naisten mies niin sanotusti. Niin häntäkin tota vikiteltiin. Ehkä mä oon jotenkin muistan, että sieltä kautta varmaan tietysti tullut enemmän tota matskua niin sanotusti. Pretty impressive to get one here so fast. All it took was handling some remnant. It'll take more to keep this partnership going. Ambassador Riala will handle the embassy. Let's us focus on everything else. Eikös Riala ollut just se, kenen kanssa meidän piti puhua, mutta se on tosiaan vissiin siellä Nexuksessa. Joo, mikä Ushior? Tää on joku uusi. 5000. Tonhan mä nyt ostan saman tien. Tää on joku uusi. Siis ihan älytön damage, vissiin ehkä. En kyllä muista, miten noissa pistoleissa meni. Täällä on näköjään näitä... Niin, vai oliko näyt niitä modeja? Mun menee aina sekasin nää kaikki. Mutta tota... Joo. Nyt joo, joku uusi pyssy. Katsotaan taas piruuttaen tota... onko tässä joku... On tässä joku... Page down. Onkohan mulla edes sellaista näppäin? Onks toi page down? On, joo. No joo, näen itseasiassa, koska niin, Eagle nyt on se ykkös verrattava kohde. Siis kattokaa tätä damakeeroa. Totta kai siis kaikki muut nyt on pieniä, mutta siis niinku 1000 damakea. Siis 1000 damakea. Tästä puuttuu vielä niinku nää, bonarit. Katsotaas nyt. Eikö nyt mä jotenkin tajun. Tää vissi jotenkin just vertaa niitä. Joo, okei, okay, nyt, joo. Ei siis 1051 damage, joo, 125, joo, rate of fire, no joo, eli siis tää on siis niinku tosi hidas. Tätä on kyllä siis niinku ihan pakko, 3 panoksen lipas, mikä juttu. 3 panoksen pistooli, häh? Tästä saa laittaa kommenttia, jos tiedätte minkälainen pyssy toi, mutta mä kyllä haluan testata tota ainakin kerran. Se näyttää ihan uskomattomalta. Siis niinku taanissa taitaa olla 5, ja se tuntuu pieneltä, ja tossa on 3. Älytöntä. Mut joo, niinku mä arvelin, niin eipä tää aijakierros nyt tosiaan ollut tän kummosempi, että... Joo. Tää on kyllä edelleen siis jälleen kerran niinku visuaalisesti ja tunnelmaltaan kyllä pirun siisti. Pirun siisti lokaatio. Mitä sä teet? Eikä se vissiin korjaat jotain, se ehkä vähän näytti siltä, että sä humppaat sitä seinää. Niin, olisahan tääkin ollut fast travel. Mietinkin muistin, että tässä ei ole fast travelia, mutta toista on ollut. No, justiinpä nyt vielä kerran läpi. Mutta joo, mitä teimme viimeiseksi aijalla? Aiheutettiin paskamieli tolle astronomille tonne, mutta se on voi. Se on voi. Mut joo, nyt meillä tosiaan siis... niin, taitaa uusi täski, mikä tuli tänne, joo. Mut joo, Nexuksella meillä on jopa jonkin verran tehtävä, niin hypätään sinne. Koitetaan saada se tähän viimeiseen 20 minuuttiin tykiteltyä. Siellä olisi se yksi star-systeemi, mutta mä en sitä varmaan nyt tähän väliin sitten enää heitä.
Niin hypätään sit saman tien. Hello? Kuulen kyllä. Se Ryder, sun poikaystävä täällä. Kenelle sä et ikinä puhu. Tai siis niin, käsin, että jotain puhut, mutta et mitään romanssijuttuja. Ei muuta kuin Nexukselle, niin meillä on tosiaan se Addisonin juttu ja sitten se siihen Wildi-juttuun sille Riallalle puhumista ja sitten on jotain täskiä ja mitä vielä. No siellähän näkyy, joo. Niin, tossa on tosiaan niin joo, no tossa on varmaan kaikki puuttuvat näkyykin. Edelleen vaikka nää nyt ne vähän niinku skippailee ja ei silleen enää keskity, niin onhan nää pirun siistejä. Kyllä nää animaatiot, millä lähetään ja laskeudutaan planeetoilta tai lokaatioilta. Se näyttää tollasena se, mutta tämähän on vissiin se Rialla. Ei, kuka sä oot? Andragnor. Kuka sä oot? Team structure. Battle coordination, your maneuver with the jump jets, and I want one of those. Your performance was exemplary, Ryder. I can see. Ah, vai onko tää nyt sitten se, niin kuin niin, tää on just se. If you tire of being a pathfinder, I'd be honored. Earn your badge. Kyllä. Sehän sä olit. Mutta eikö siis se Riallakin oo mun mielestä täällä? No ei se kyllä ole. Joo, mutta onko meillä jotain muuta? Täällähän on kyllä näitä kauppoja myös, mitä voitais taas kerran tsiikailla. Kyllähän me näitä nyt ollaan tsiikailla. Miksi mä juttelin sulle, kun mä olisin voinut vaan mennä siihen suoraan. Crusaderi Eagle 7. Eikö meillä on Eagle 6 muistaakseni? Joo. No eipä se nyt niin väliä. Armor Maker N, 7 Armor. Siellä se olisi. Tää oli kyllä pirun siisti sille ekan läpipeluun, missä mä olin ehkä vähän silleen niin kuin biotikki-tyyppinen. Niin tää oli ihan pirun siisti, että tätä sai käyttää. Koska tää on siis ihan siis perhanan siistin näköinen kyllä tässä kans. Ei vaan se fakta, että se on N7, vaan nimenomaan, että se N7 on vielä niin tosi siistin näköinen. Niin se oli kyllä. Se oli kyllä jees. Mutta mä mietin, että haluanko mä silleen niin kuin, että voisiko täältä niin kuin löytää jotain jännää, jos täällä niin kuin, mikä tää on? Shield dish, joo, kuulostaa hyvältä. Se on se. Niin tavallaan löytää jotain sellaista niin kuin yllättävää vai niin kuin vedetäänkö me vaan nämä, mitkä täällä on meillä tiedossa. Täällä on kans paljon niin kuin sekä modeja että niin noi augmentationit oli nää, joo. Joo, eipä tässäkään kyllä näitä rare augmentationeita kyllä ei oo. Ei oo. Joo. Mä tiedän, että ainakin Addisoni on täällä, eikös ole? Ja vaan hetki, on. Joo, on. Mutta mä en ole ihan varma, että missä se Rialla on itsessään. Täällä on joku kyssäri. Olisiko tää siihen... Ei, David. Ei kun niin, tää on siihen niihin...
Onks ne nyt satelliitti? Ei ne satelliitteja ole. Receiver, joo. I've heard your reports. You're getting good intel. It's still like pulling teeth to confirm anything out here, but I'm getting by, thanks. Yeah. Talk to you later. Joo, eipä siinä tosiaan sen isompaa palkintoa tullut, mutta toi samoin, kun ne oli niitä outpostien lähellä aina, niin aika silleen helppo tehdä. Mutta siis Keshillä, kukkia Keshillä. Just keep the Pathfinder safe and the cat busy. And be careful out there. I only have one of you. Vorn wanted me to give you this. Ei niin, oli Vorni. No niin, nyt mä haluan nähdä, mitä Bracki sanoo. He says it can grow into Chunka, but it has a new life here. I think he was trying to be romantic. Sentimental fool. Spending his time growing flowers. It's a waste of time. Has no benefit to Krogan's survival. Does that mean I should return it to Vorn? No. No. I'll keep it. It's sweet, actually. Don't tell him that. Aha, no miksi en voi kertoa? Nothing more for now. Try not to die. Mä olisin halunnut, että Räkki olisi sanonut jotain. Että mitä helvetin rehuja se Vorni oikein lähette. No niin, Addison, nyt laitaan kyllä kovaa vastaan. No niin. I hope this blunder wouldn't come to light, but Helios has a habit of dashing our hopes. Have the three sabers been eliminated, Pathfinder? Their deaths don't make this okay. I realize that, Ryder. A poor decision was made. People paid for it, but it's over. As far as everyone's concerned, the three sabers acted on their own. But they didn't, did they? Aa, Sidikin tuli paikalle. Who the hell's this? Nyt laitetaan Addisoni koville. Mä oon ollut aika silleen niin kun, mä en oo hirveesti antanut paskaa Addisonin niskaa tai pelailu aikaa, mutta nyt lähetään. This investigation started with Sid's instincts. I applaud good instincts, but not in this case. So I was right, wasn't I? Someone on the Nexus was helping the three sabers. Yes, it was a mistake. We authorized the course of action that costs lives, but, like I said, it's over. You have to tell people. If we made a mistake, we have to own it, right? Who does that serve? It could damage relations with the Angara, spark another uprising. It would be lying. Ryder, if you hide this, what else will you let them hide? We're not taking tips on diplomacy from a teenager. No siis meidän hahmohan, siis jos meitä ollaan rehellisiä, niin kyllähän meidän hahmo olisi siis niin kuin Addisonin puolella tässä asiassa. Mut mä en oo. Mä overridean meidän hahmon. Jotain, että Sid is right. With all due respect, Director, Sid's right. Transparency is important for building trust. People need to know they can trust us, even when we screw up. I'll make sure people hear about this. Pathfinder, you're making a mistake. Maybe. But at least I'm willing to acknowledge it. Niin? Hyvä. Varppaile menemään. Annoin sulle runtua, mitä siihen saat? Pathfinder. Any word from Dr. Kennedy? Now she's on Prodromos. She's as difficult as she always was, which is how it should be. Andromeda isn't supposed to change everything. You two seem very different. I met Jean at a university bar. She was talking libertarian and drinking vodka slimes. I instantly hated her. An hour later, we were back-to-back fighting half a lacrosse team, and somehow she hadn't started it. I bet there's someone like that on your ship. They drive you crazy, but for some reason, you just click. I think it's pretty clear where I stand with most of my squad. Well, early days, I guess. Life is so safe without those kinds of people. Some might say better, but they're not in the initiative. Has there been any immediate reaction to exposing Spender? Of course. The damage he did. That'll scar us for a long time. There's also the crow I've had to eat. Can't say it wasn't deserved. We're all better off without him. Brekker might disagree. His job now includes everything Spender did. Thanks ever so much.
Niin sä olit, sinä olit prekka, joo. Mutta olipa tossa niinku jännä tossa Sidin cutscenes, koska siis siinä oli niinku tää valaistus, mikä sillä on nyt, kun normaalisti siinä on just toi niinku tosi, että se olisi niinku spottilaitti edessä, missä sen niinku kasvot on tosi erinäköiset. Niin olipa jotenkin niinku paljon luonnollisemman näköinen, kun se oli tällaisessa, niinku, tällaisessa valossa, eikä siinä just siinä tota spottivalossa. Niin olipa jotenkin niinku paljon fiksumman tai järkevämmän näköinen. Näköinen versio tota Addisonista. Ihan kiva. Joo, mutta tota otetaanpa tää, eikö se oli Raeka eikä Raeka, mitäköhän mä, minkäköhän nimi, hetkinen, vai onko se täällä muka? Halo? Onko se täällä? Niin kun se ei ollut mikään tällainen huutari, huutomerkki tai kysymysmerkki, niin se ei näyttänyt sitä. Heti kun alkaa katsiin. Ah, Ryder. Grab a seat. So afterwards, the cat got twitchy. Took me a while to get back. They must be afraid you're close to figuring out exaltation. Oh, I hope so. So you're finding out the cat's dirty exaltation secrets? That's the plan. Your star maps were helpful, by the way. Oh, of course. I'll be charting the Scourge for a while, though Ryder's data from the vaults is helping. I'll send you our latest. I'll take a copy as well. Anything to expand the search grid. You're still looking for stasis pods? And finding them. Having a partner AI makes one hell of a difference. I guess I need to train a successor, and figure out how to prepare them. I don't think this is a job you can prepare for. You live it, and do your best. There's only one way to find out what kind of Pathfinder you are. Huh. Guess so. In the meantime, we've a serious matter to deal with. The first vintage bottled in Andromeda. Sent as a gift. Well, good thing I brought my flask. Damn, that smells good. Since we've got a moment to ourselves, shall we toast? To the great adventure and all the mysteries waiting for us. Okei, okay, niin. Täällä oli nyt vaan niinku kaikkien tota Pathfinderien kokoontuminen. Ei ole aikaisemmin täällä käyty. Joo, ihan hauska. Mua nyt vähän ärsyttää tää. Mä en ole ihan varma tästä puvusta. Mut hei! Raeka luikaha pois. I hear you're assisting Major Salem Varn's investigation into Dr. Addon. You know Salen? I met him once or twice. A remarkable agent, despite his age. Unfortunately, my attempts to aid him have stalled. Salen gave me two leads, but everything I found was inconclusive. I've tried enlisting ARC leadership, those who woke first, but they've been busy, unhelpful, or both. Perhaps we should get creative. Can we risk anything shady? We need any findings to be bulletproof. It'll only matter if you get caught. One of the ARC officers who woke early, Rand Lawn, has an apartment here. If he's too busy to help, you could scan around, carefully, see what you can find. Okay. Eli se on jossain tää Nexuksessa. Onko se täällä, kun se näyttää? Ei, kun ei se näyttää varmaan tuonne trämiin, joo. Oliko meillä nyt jotain muuta vielä? Pysin miettimään, että nyt on niinku toi. Täällä on vaan toi 8 Apexi. Ja tota, oliko täällä vielä? Vielä jotain. Ja näet toi Kerin haastattelu ei ole vielä tullut. Ei tää kyllä oo. Joo, ei tää kyllä oo. Joo. Niin tää on sit periaatteessa vähän niinku viimeinen hoidettava osio. Tai tehtävä. Toki se ei mennyt kummallekaan niistä puuttuvista alueista, missä olisi voinut käydä vielä pyörähtää kans, mutta katsotaan, jos tää nyt jatkuu tästä. Sitä heittää meidät jonnekin muualle Nexukselle, tai sitten se heittää meidät Kadaralle. Locked. I may be able to hack this, Pathfinder. Joo, mä häkkään koko ajan. Tai siis niin, kai se Sam sen hoitaa, mutta mä otan kaiken kredit. And we're in. Definitely the apartment Reika mentioned. Joo. Niin jotainhan mun piti vissiin tää niinku skannattaa. Siinä on myös terminal activate. Mä otan sen. Miost Herniltä. Kyllä tää jotain rahoja.
Invitation. 12 invites in 12 days. This is ultimate reminder for technical officer prescription. Hetkinen, tossa on joku koodi. Tossa on joku salaviesti. Mä en saa lukea sitä. Mikä talcum powder? Scientific and military context. Siis onks toi nyt niinku jotain... Vietääks sitä niinku nokkaa vai... Vai mikä homma? Freshly vacuumed. Traces of dust still remain. Based on the Scourge radiation count, they came from a remote world. So Rand Lawn, or someone in his apartment, went exploring out there. Yeah, saatiinko siitä joku planeetta? Password protected. Little help, Sam? Accessing. It contains financial and personnel reports. However, the EM signature suggests data was recently cleaned. It's been watered recently. A single fiber is caught on a leaf. It shows traces of novetamine. A drug? A neurodepressant reported in some Andromeda wildlife. This plant is not one of them. Okay, something's fishy. Sam, can you work out which planet the dust on the floor came from? I have a candidate. No record of any official visit. Once in orbit, I can approximate a nav point. Yeah? Hey! What are you doing in my apartment? You must be Rand Lawn. Yes. You're the one who saved our Ark. What are you doing here? No, pakko ottaa tää. My fault. I'm visiting a friend and... Oh, these doors all look alike. You're quite obviously not here by accident. Aha, miten ei mukaan mennä läpi? Explain why you broke in or I'll have to report this to the militia. First, explain why your console's been scrubbed and why there's traces of a neurodepressant in here. Probably because I visited the labs and I suffered a power surge. Shall I also explain my heart medication? My clan ornaments? You sound just like... Oh, wait. Did you get roped into another of Salen Varn's crusades? What do you mean? No, I won't spread rumors. You can go, but I wouldn't break into any more homes on Salen's advice. If I've been misled, I should hear these rumors. The Major is brilliant, but he's just been in STG too long. He's been bothering us with conspiracies since he woke up. It's common in retired agents. They can't navigate a world without espionage. I see. Look, let's forget this happened. For the Major's sake. Goodbye, Pathfinder. Still got that planet identified, Sam? Yes, Pathfinder. Okei, se on siis Eladenis. No sehän käy siis hyvin sitten, kun menemme sinne arkkitehdin jahtaa. Niin joo, hoidetaan se sieltä. Ei ollut Kadaras. Käydään nopeasti vielä pyörähtää noissa kahdessa paikassa, missä me ei käyty, eli se on siis Habitation Deck ja Cryo Bay. Top scientists have few answers, as the dark energy anomaly known as the Scourge limits travel and communication in the cluster. This is HNS. Joo, mä en tiedä onko täällä nyt, no tää nyt ei koskaan ole ehkä ollut hirveästi mitään muuta kuin veliseni, ja veli taitaa edelleen olla pitkällään, joo. Well. Se on silleen ehkä vähän sääli, että tavallaan, että on ihan kiva, että on kans niinku just oli nää vähän niinku sellaiset telepatiakeskustelut, ja sitten että se oikeesti niinku heräs tässä ja sen kanssa sai vähän keskusteltu asioista, mut jotenkin ehkä olisi toivonut, että tossa olisi niinku pitkin matkaa ollut ehkä vielä niinku enemmänkin keskinäistä. Eikö se nyt ole tää? On. Keskinäistä niin kommunikointia, että voisi vaikka niin kertoa omista seikkailusta ja kysyä vähän niin kuin MP:tä. Mitä mieltä veliseni olit tästä ratkaisusta, minkä tein tässä tehtävässä? En mä tiedä. Ehkä se on vähän liikaa pyydetty, mutta joo. Mä en tiedä, onko tää hirveet. Kaikki uutiset samaan aikaan. Mut joo, musta tuntuu, että täällä ei oo enää mitään, koska me saatiin unlockattua täältä kaikki. I believe you possess an emotional impulse to be among your own kind. More than that, I seek someone who understands me.
Complete understanding of a unique consciousness is impossible. I disagree. It's the only possibility worth exploring. Yeah. Welcome back, Sarah. Joo. Of course. Sullakaan ei taida olla mitään. Welcome, welcome. Joo. Ja täälläkin me taitettiin ne kaikki kyllä käydä läpi koneella. Your father's personal logs. Joo. Kyllä Marju, mutta tästä nyt rupeaa näkemään puoli tuntiinkin mennyt rikki, niin lähdetään Vexia, lähdetään Tempestille ja lopetellaan tällä kertaa. Tosiaan saatiin itse asiassa aika kivasti mun loppujen lopuksi nyt vedettyä sekä Aija että Nexus, että siis niin, vedettiinhän nyt Tempestikierros myös. Et joo, vähän edellisen jakson Katara sekoilut nauratti, mutta mut joo, ilman niitä niin oltais varmaan ehkä jopa keritty tälläkin sessiolle vielä se Eladeni vetää, mutta ei se nyt niin vakava asia oo. Mut joo, lähdetään. To the Tempest and beyond. Joo, mä tsekkaan kyllä heti ensimmäisenä, että onko tullut jotain sähköpostia, kun me tullaan. On tullut, thanks for the booze. Vilma, kuka on Vilma? Superintendent's cash assistant. Okei. Okay. Niin eikö me siellä jossain tyyliin Eladenissa niitä jotain spirittejä metsästetty? Nämä ainakin muistan. Mutta joo. Lopetetaan tällä kertaa tähän. Kiitoksia paljon seurasta! Minä olin Tigru Kakko ja tässä oli jälleen kerran Mass Effect Andromedaa 3 jakson verran. Saatiin nyt oikeastaan aika lailla se, mitä ei tarkoituskin, eli saatiin Tempestikierros vedettyä, ja sitten oli vähän sellaista sekoilua välissä, ja sitten saatiin vedettyä Aija-kierros. No Aija-kierros nyt ei varsinainen kierros kyllä ollut, mutta oli pahan muuten vaan hauska. Ja sitten saatiin toi Nexus vielä tuohon vedettyä. Et nyt tosiaan sitten ensi kerran alkuun, niin meillähän nyt ei tosiaan jäänyt tänne sitten muuta. Täältähän me aika lailla nämä kaikki täskit palautettiin, mitä ollaan palauttamassa. Ja tänne jäi vaan toi 8 Apex ja tää jäi tänne bugina roikkumaan toi. Mutta joo, tosiaan ensi kerran alussa hypätään vielä nopeasti Eladenille. Käydään hoitaa tää, katsotaan tästä varmaan jotain jatkoa vielä löytyy. Löytyy tämän Eladenin jälkeen, nämä ehkä vähän veikkaisin, niin tehdään tämä tehtävä loppuun, niin sitten tosiaan kun mennään Eladenille, niin samalla koitetaan se puuttuva arkkitehti sieltä laittaa kumoon. Ja sitten varmaan sen jälkeen, siihen nyt ei varmaan jaksoa enempää veikkaisin ehkä, että ei mene, niin sitten lähdetään tosiaan ensi kerralla tykittelemään pääjuonta. Ja tosiaan niin kuin mä oon puhunut, niin me ollaan aika pitkällä tässä pääjuonessa. Ja tosiaan nämä tehtävät ei ole mun muistaakseni mitään ihan uskomattoman pitkiä. Niin se voi oikeasti olla, että me tykitetään tämä peli aika nopsasti loppuun. Koska tosiaan nyt ollaan aika lailla niin kuin, ainakin ne mitä tällä hetkellä on, aika pitkälti tehty. Et toki tietysti varmaan, että kun pääjuonta tekee tehtävän verran aina eteenpäin, niin sitten voi tietysti mun lokkautua just esimerkiksi se, niin kun se move-tehtävä, ja varmaan just niin kun Tempestikierrostakin voi ehkä tehdä useamminkin, että sieltä kumminkin dialogia varmasti avautuu, mutta nyt niin kun aika lailla voisi sanoa, että kaikki ylimääräiset on tehty, niin joo, lähdetään sitten taas ensi kerralla pitkästä, en kyllä oikeasti muista, että koskaan ollaan viimeksi edistetty pääjuonta. On siitä kyllä niin kuin useampi 10 jaksoa, mä väittäisin. Parikymmentä, ainakin. En tiedä. Mutta joo, ei sitä tosiaan muuta. Pistäkää pekkua tulee, pistäkää kommenttia tulemaan. Ja joo, ensi kerralla noiden parin tehtävän ja jutun jälkeen niin hypätään taas sitten pääjuonen pariin ja aletaan tykittelemään peliä loppuun. Yes. Ei siellä muuta. Se on minkä se poistaa oikeallaan. Sitten olette jotkut jäädäköön seuraavaksi, että morjens!